Huomenta. Yöllä on ollut pakkasta 7,5 astetta. Jään päälle on satanut lunta. Talvi tulee. Tämä Kemin rantasauna. Nähdään taas sitten 7 kuukauden kuluttua. Maistetaanpa sitten tätä meidän itse pyydystämää ja purkittamaa siikaa. Laitetaan leivän päälle. Ihan hyvä, mutta täydellisesti eri makusta kuin särki esimerkiksi. Pehmeitä ja ihan hyvä, ihan leivän päällä ihan mainiota. Mutta kyllä särki on parempaa kuitenkin. Särkihan on ihan huippumakusta. Kaivon eristys tuli valmiiksi, mutta maalaus jää pakkasten takia sitten ensi kesälle. Ja taas tuli hyvä kalasaalis. Tuli. Yksi hauki on täällä vielä. Joo. Pikkunen kato. Ämpärillinen siikoja. Ja taas joo, on se hyvä. Oho. Seuraavaksi sitten hauki irti ja sitten pesupaikalle. Joo. Hyvä homma, että saadaan kalaa näin vielä ennen jääntuloa. Normaalisti on jäitä tähän aikaan, tai pitäisi olla. Nee. Komeita kaloja on taas. Oh. Punnitaanko taas isoin? Joo. Siinä. 6 siikaa ja hauki ja kaveri otti saman verran. Nee. Mut kyllä on verkotkin sekaisin näin isoja siikoja. Niin ja sitten vielä hauki. Niin, no joo, Haukihan. hauki ei ollut sekoittanut paljon, mutta nämä isot siijat kun on niin isoja, niin ne kun pyörii ympäri siellä. Nee. No ei ne halua jäädä kiinni. Ei.
Olisiko se tämä se suurin? $1680. Joo. Sehän on jo ennätys varmaan näissä. Joo, ja veret on pois, eli kilo 700. Ne. Mitäs näistä laitetaan? Mitä se tästä? No, tule nyt. Kilo 705, tää on vielä isompi. Ai se oli isompi. Vaikka on lyhyempi. Joo. Tässä on mätin sisällä, tää on tämmönen paksu pötikkä. Onko sulla mätirasia jo täällä? Mä luulen, että on. Joo. Mitä näistä laitetaan? Onko suunnitelma sulla jo? Yksi savustetaan, yhdestä tehdään suolakala ja loput vaan fileiksi. Mitataan nyt pieninkin. Se ei ole kuin 900 grammaa. Ei edes kilo. Ei. Kilonenkin tuntuisi jo, jos tuolla välillä kalastettu, niin on jo iso. Joo. Jukkahan kalastaa nyt tuon ystävän Frankin kanssa. Mä oon melkein koko kesän ollut nyt vapautettu kalastuksesta. Nyt päätettiin, että odotetaan, että jäät tulee. Nyt epäilen, että ei. Tässä on meidän savukala tänään. Tämä savustetaan. Oho, on liukas vielä kaiken lisäksi. Ja nyt on jo niin kylmät kelit, että täällä ulkokylmässä, sen takia mulla on nämä hanskat kädessä, niin ei ole niin kylmä kuin se itse käsi ei kastu. Kyllä näyttää pullealta. Oiskohan mä tiedä. Joo, siellä on. Siellä on mätiä. Tää on ainakin lähiruokaa. Tää on lähiruoka. Kato kuinka paljon. Aika paljon. On. Herkkua. Ja eikö meillä nyt smetanaakin? On. Lähikaupassa ei ollut, niin saatiin nyt Kuusamossa kun käytiin. On täällä mäti. Et rupea kaikkia kaapimaan. Ei sillä on niin väliä. Tuolla varmaan on vielä jossain. No. Aika limasta. Tai märkää. Hyvä saalis. Hyvä saalis. Kun tässä on tämmönen iso pitkä laiha siika, niin tästä me tehdään kalakeittoa. Eli tätä ei fileoida, tää vaan ovetaan. On kova tuo keskikohta, tuo rusto tuossa. No. Eli tämä
keitetään kokonaisuudessaan ja sitten vasta lihat pois, jotta saadaan kaikki maku talteen. Ei hanskat hajoa. Eikä ne ole hyvin kestä. Itä heasti. Siitä tulee aika iso soppa. Kun sinne tulee vähän perunaa, sipulia, porkkanaa, naurista, mitä kaikkea sinne tulee. Ja koko tämmönen iso kala, niin tuleehan siinä. Kaikki omaa tähän asti. Kaikki on itse pyydettyä tai viljelty. Suola ja pippuri, niin se tulee muualta. Et ruvennut vielä suolaa kasvattaa. No ei. Ethän saa mikään omavarasteli, jos et sä nyt suolaa osaa kasvattaa. No sanoppa se. Koskaan ei ole hyvä. Ei. Ja mä laitetaan tuon siksi aikaa. Olisiko tässä? Mä tiedän taas. No niin, mä jätän sut hommiin. No niin. Kanoja ei ole nyt enää päästetty ulos. Se on just kun oli ensin se kärppäaika. Kärppä kiusasi niitä ja ajoi takaa ja tappoi. 7 tipusta 6 tappoi. Mutta lopultahan hän pääsi omasta hengestään. Ei semmoista voi pitää täällä asumassa. Ja nyt viimeisenä sitten on yksi metsästyskoira 2 kertaa käynyt jo täällä kiusaamassa. Ja ajattiin yhden kanan tuonne järveen, eikä heti tajuttu sitä. Onneksi omistaja sitten tuli ja löysi. Niillähän on tutkat, että kyllähän ne nyt periaatteessa näkee, että missä se koira liikkuu. Ja se oli ihan, kun se oli, en tiedä kuinka kauan se oli siellä järvessä ollut, oli ihan kylmä. Ja sitten tuotiin tänne sisälle ja laitettiin tuohon munintapoksiin se heiniin. Ja kun mä kävin seuraavan kerran katsomassa, niin siinä oli toinen helmikana, oli tullut lämmittämään sitä. Niin onneksi säilyi hengissä, muuten olisi kyllä harmittanut suunnattomasti. Kukko on tässä tietenkin oikealla tämä valkoinen. Kohta laitetaan varmaan tuo eristykset ja tuo luukku kiinni, niin talvi saa kulua sitten täällä. Ja on pitkä aika taas. Yli 7 kuukautta. Sitten piti vielä sanoa näistä valoista. Hankittiin uudet LED-valot. Oliko nämä 30 5 metriä, niin on tosi hyvät. Paljon parempi valo kuin täällä on 2 tavallista sähkölamppua, niin nämä on tosi hyvät. Ja valaisee nämä molemmat huoneet. Tossa. Jo 25 vuotta sitten meillä oli liharotukaneja. Oli Ranskan luppakorvia ja sitten Belgian jättikaneja. Kanit olivat meillä jo silloin ihan lihantuotantoa varten. Ja myöhemmin sitten myös Rukan kotieläin pihallamme meillä oli kaneja. Mutta nyt syyskuun alussa saimme ystävältä 2 kania, Uros ja Naaras, mitkä ei ollut koskaan olleet samassa aitauksessa. Mutta se ei ollut heille mitään ongelmaa, että hyvin tulevat juttuun. Ne oli ensin tuossa ulkoaitauksessa, mutta sitten alkoi tulla metsästyskoiria ja kärppä kiusas, niin siirrettiin ne sisälle sitten.
tuonne samaan, missä on kaniemo sen yhden tipun kanssa. Ja ihan hyvin on heillä siellä sujunut. Nyt vaan odotellaan sitten ensimmäisiä poikasia. Täällä on kani tehnyt pesäkolon. Ajatellut varmaan, että laittaa poikaset tuonne kasvamaan. Ja niin pitkä aika, kun meillä on viimeksi ollut kaneja, että en oikein edes muistanut, että nämä on tämmöisiä nakertajia. Mutta laitetaan tilliskivet eteen. Tuo sisätilan seinän, joka aikoo pellillä korjata kauttaaltaan. Ja täällä tuolla nurkalla, missä on nuo klapit, isot klapit, niin siellä oli kans kaivettu. Siellä on semmoinen levy alla, mutta sieltä pääsee reunasta tuonne aidan luokse. Ja sitten tietenkin kaikki tuo styroksi oli sitten revitty sieltä. Onneksi kanateinit sitä syö. Koitin sitä kovasti sinne ottaa pois, mutta se on melko vaikeaa. Vähän liian tuulinen sääkin siihen. Vauhti on päällä. Näiden rotua en tiedä, varmaan sekarotusia, tämmöisiä keskikokoisia, ei ihan pieniä, mutta ei ihan isokokoisiakaan. Aika sööttejähän ne on. Tässä on tämä meidän ainut tipu, mitä on jäljellä. Kärppä vei 6. Tämä saa säilyttää henkensä koko loppuelämänsä. On ollut nopea ja älykäs. Eihän tässä ehdi kuvaamaan, kun hyppelyt menossa. Kato, se haistaa jo. Kato, se tietää.